Moikka taas. Se olisi nyt sitten vlogi numero 5 tällä kertaa käynnissä ja mulla tosiaan kulunut viikko meni vähän huonosti tolleen niin kuin treenien osalta. Tulin maanantaina pellosta 4.15 yöllä ja olin niin väsynyt maanantaina, että en pystynyt tekemään mitään. Tiistaina kävin sitten hakemassa Vääksystä illalla vanhan sotaratsun pois. Eli siinä meillä riittääkö sitten pakertamissa vähäksi aikaa. Keskiviikkona pääsin käymään, kävin punttisalilla ja sitten tekee vielä yhden lenkin. Ne meni ihan hyvin, mutta torstai olisi taas pitkä päivä duunissa. Ja perjantai lähettikin sitten kohti kardiaanikunkkua. Mennään vähän tsiikaa sitten oikeastaan tämän viikon osalta, että miten toi kardiaanikunkku sujuu. Paljon muuta kerrottavaa tästä viikosta ei oikein sitten olekaan. Se olisi lauantai. Kardiaani kunkku alkaa tuossa pari tunnin päästä, yli 500 osaottajaa. Mahtavat kisat on varmasti tulossa, tällä hetkellä sääkin on ihan hyvä vielä. Käydään se vähän katsoa, millaista tunnelmaa varikolla on sitten lauantai-aamuna. Tallikavereita varikolta, eli tosiaan kun tuo Haarajoella talli touhutaan, niin mun vierustoverina ja tallikaverina on sitten Syyräkin Tuomas. Milläs fiiliksi Tuomas lähtee nyt päivän kisoihin? No niin kuin silmäpusseista näkyy, niin helvetin virkeänä ja energiaa täynnä, että yöllä on ajettu viitikosta ohi oikealta ja vasemmalta, niin eiköhän se lopputulema huomenna ole samanlainen. No niin, ei siinä mitään. Mä vaan kuulin, että viitikko ei saanut autoa kuntoon, että sulla on hyvät saumat sitten. No nythän se on entistä helpompaa, että jos ei muuta, niin menee pöllin pari jonossa viitikosta ohi sitten. Näin se on, ei mitään. Nähdään. Nähdään, kiitos Jukka. Kohta tosiaan kisat alkaa tulla, alkaa pikkuhiljaa yleisöön tulee, niin kuin näkyy tuolla taustalla, niin katsomoa. Me ollaan täällä tosiaan Sulkakosken Teron kanssa, Suomisen Markku on sitten meillä sihteerikkönä täällä. Ei ole kyllä nyt ihan sattunut sihteerikkö nyt kauneimmasta päästä, mutta kyllä se Markku homma hoitaa. Tässä on tosiaan nyt senioriluokan A-finaali aivan tuota pika alkamassa. Itse kuulutin äsken tuossa tuon naisten A-finaaliin ja nyt tosiaan senioriluokan A-finaali lähtee liikkeelle. Tämä pikkusen yllätys, että Malinen oli voittanut kaikki lähdet tätä A-finaalia ennen ja nyt sitten tilanne se, että Malinen oli jätetty tässä vaiheessa pelospaikalla, että tilaisi Jukka sitten vanha kokkari ja nyt jäi tässä paikalla. Kaupunen ensimmäinen asia on kolmu siellä ja kaupunen koivusta ja kaupunen järkipaikassa. No niin, eli nyt on lauantai-ilta ja tosiaan on päästy kisapaikalta pois. Autot on myyty ja sunnuntai jatkokuljettajalta selvillä. Ja sinappi on pöydässä. Ollaan täällä majan paikalla. Todella hieno mökki ja meillä täällä varattuna. Tero, kerroksä meille, missä me ollaan? Kiviaja helmes, mutta ainut miinus on, että temppu ei ole pannut viikreinejä. Joo, ja meitä löytyy tosiaan täällä näin. Niin minä ja Tero ja käännetään vähän, niin sieltä löytyy Nurmen Teemu, Kaukolan Juhaa ja meidän sihteerikko Markku on siellä. Ja vielä kun käännetään, niin grillimaisteri Emppu löytyy vielä samasta paikasta. Ja on lämpiämässä ja toivomus, tiedä, että takana tosiaan on saunan ikkuna ja siitä näkyy suoraan tonne lammelle ja siellä on sitten käyty uimassa järvi itse kukin. Järvi on ihan rannassa, joo. Ja sauna on suksia vasten pystyssä. Mutta tämmönen majapaikka meillä on täällä.
sunnuntai. Kardaanikukku jatkuu tässä tuolta pikaa yleisellä luokalla. Äsken oli lähetystä vaan näyttö, tuolla taustalla vielä kuljettajia kävelee poispäin tästä lähtölaatalta. Yleisö alkaa tulla aika hyvin jo paikalle tänne. Tosiaan jonkun ajan päästä selvii sitten, että ketkä on tämän vuoden Kardaanin kuninkaita. Kuningattarethan selvisi eilen ja prinssit ja monarkit ja muut vastaavat, mutta tänään selvii sitten kuningas. Janne Viitikko ei ole tosiaan ajamassa viime vuoden mestari, tai oikeastaan kolme viime vuoden mestari. Joten tänään saadaan sitten uusi Kardaanin kunkku. Tänään mennään ja kohta aloitellaan. Certified who knows I'm in love, no time for wine. In a cigarette, I'll wait that night. Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. No time for love, no time for wine. In a cigarette, I'll wait that night. Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. Cops on my trail, gotta hurry home. Get her in bed, you best not fall asleep. Semmoinen oli tosiaan meidän kardaanikunkku viikonloppu ja kiitos tosiaan kaikille talkoolaisille järjestäjille, kilpailijoille, kavereille. Oli tosi makea viikonloppu ja meillä meni Teronkaan viikonloppu pirun hyvin siellä tornissa. Ja nyt sitten ensi viikko mennäänkin aika kovaa treenatessa ja mä oon tosiaan lomalla vielä ensi viikon ja siitä sitten koitetaan joka päivä treenata niin paljon kuin vaan pystytään, mutta käydään lisäksi myös sitten tallilla ja ehkä käydään vielä yhdet jokkiskisat tsiigaamassa. Ei muuta kuin ensi viikko. Moikka moi!